vielä voittanut. Voi Summer, enhän minä sitä. Peli-ilta on niin ihana. Ystäviä, ruokaa ja huppia. Voisitko heittää jo, kun ollaan hereillä? Häviä! No joo, nyt Barbie voitti. Minäpä kerään nuo. Vau, oltiinpa me huonoja. Taisimme kokeilla jo kaikkia pelejä. Hei, minulla on vielä yksi ihkupeli yläkerrassa. Barbin joukkuessa. Ei mahdu! Varasin pelikaverin paikan täksi illaksi ja ikuisesti. Voi Ken. Mutta muistitko varata komean hakukaverin paikan? En. Ryan, tämän hissin kantoraja on yksi nukke kerrallaan. Ollaan sitten tosi lähekkäin. Voi ei, jumissa. Pakko meidän on joku peli keksiä. Ihan pakko! Arvuutellaan! Hissistä löytyy musiikki, jäätelö ja meikkaushätänappulat. Mutta ei hälytystä. Kappas vain. Nyt se on menoa! Nyt se on menoa! Rauhoitu, Ryan. Ystävämme huomaavat, että meillä kestää ja tulevat pian hätiin. 18. Oli iso ale ja joku muu vei ne kivat kengät jo pois ja jäi vain liian pieni pari. Jee! Taas piste meille! Miten hän tuon tekee? Nyt, Miracle! Aika voittaa! Korkokengät. Ei se noin mene! Ne sanat pitää näytellä! Kukin tyylillään. Hävitään kohta! Ihan sama. Ja nyt me! 4 sanaa. Tuossa on 4 sormea. En osaa muuta. Minun sormiani ei ole eroteltu. Lappu tuli! En ehtinyt edes kunnolla elää. En kertonut, kuinka rakastan itseäni. Rakastan minua niin palavasti! Minä vaadin parin, joka osaa säännöt. Ja jonka sormet liikkuvat. Leikitään kirkkistä. No ei! Barbie on ollut poissa epäilyttävän kauan. Hiljaa kaikki. Kuunnelkaa. Barbie! Liian kimeä. Se oli Ryan. Barbie! Sankarini. Hei, entäs minä? Yksi sana. Vessa. Oikein! Pikku hetki. No moi. Raquel! Se yhden nuken raja! Voi ei! Jumissa! Siltä näyttää.